Aleksi Mäkelä on monelle tuttu, mutta nuori jääkiekkoilija Aleksi Mäkelä on hieman vieraampi. Kerro vähän tuota omaa jääkiekkohistoriaasi. No, koko ura on käytännössä Ilveksessä ollut, että pienestä pojasta saakka on pelannut Ilveksessä ja viime kaudella oli vielä P:ssä, mutta nyt nousi naahan tälle kaudelle ja hyvin on mennyt ja pääsi kokeilemaan liigassakin. Ja jääkiekko on ollut alusta asti sen valinta vai onko muita lajeja mahtunut nuorille vuosille? No, kyllä mä jalkapalloakin pelasin, mutta oli aika selvä sitten, että jääkiekko tulee olemaan se, mitä tehdään tulevaisuudessa. Tampereella on aina tämä seurojen välinen valinta, onko se tullut äidinmaidosta sinulle? No oikeastaan joo, että koko suku on vähän ollut sillä Ilves-puoleista, että kyllä se aika selvä oli, että Ilvekseen mennään. Pelasit pioneeri-ikäisenä A:ssa ja nyt jo sitten muutama ottelu liigassa. Miten paljon ennen kauden alkua uskalsit odottaa, että tällainen mahdollisuus voisi eteen avautua? No ei sekään odottanut, mutta toivoin vaan, että pääsis A:ssa saisi pakipaikan kokoonpanosta ja pääsis paljon pelaan, että se olisi se toivote, mutta onhan tämä tosi hienoa ja otetaan kaikki irti tästä, että päästään pelaamaan liigassakin. A-nuorten kausi on ollut aika vaihtelevaa menestyksellisesti, mutta vastuuta olet saanut aika paljon siellä. Joo, no meillä on ollut tosi paljon loukkaantumisia ainakin siellä puolustuspäässä, että sitä kautta on tullut paljon peliä eikä joka pelissä. Mutta kiva on ollut aina pelata paljon. Että. Nyt sitten liigaa kaksi ottelua alla vastassa liigan tämän hetken kuumijoukkue S:t ja eilen sarjakärki Jokerit. Miltä tuo meno on tuntunut? No kyllä se jotenkin mukana pysyy, ettei siinä mitään sen kummallisempaa, että mukana on menty. Onko jotain erityisiä asioita, joita olet huomannut, että tarvii tehdä vähän eri tavalla kuin junnupeleissä? No pitääkin ajatella erilaista peliä, että siellä on viisaampia äijä ja tolleen kokemusta enemmän, että pitää olla huolellinen sen kiekon kanssa ja kiekottomana. Että. Mitä pidät omina pelillisinä vahvuuksinasi? No luistelu on semmoinen, mitä on pitänyt, että, ja toinen on toi pelinäkemys, että yritän paljon pitää kiekkoja ja antaa hyviä syöttejä. Minkälaisia ohjeilta tuota valmennusjohdolta on tullut? Onko se korostettu nöyrää ja helppoa peliä? No pelaan on pelattu vain omilla vahvuuksilla ja et ei pelkää virheitä. Että pelaa sillä tavalla, kun on aina ennenkin pelannut. Että ei lähde muuttaa mitään. Miten noin fyysisesti? Tuntuuko siltä, että hyvin pysyy mukana tuossa liigan isompien miesten tahdissa? No kyllä siinä sillä tavalla pysyy. Että on sielläkin isompiakin äijä kuin A:ssa, mutta kyllä siinä pysyy. Että tapellaan paljon vastaan, että kyllä siinä pysyy sen verran. Minkälainen fiilis on nyt, kun pari peliä on alla ja lähdet kolmanteen kamppailuun? Joko tämä tuntuu siltä, että tämä on ihan tuttua touhua ja tästä eteenpäin mennään samalla lailla? No joo, ei tässä enää niin paljon jännitä kuin ekassa pelissä, mutta totta kai pieni jännitys on. Että. Eilen Helsingissä ensimmäinen tehopistekin jo syöttöpiste siinä tuollainen heittomaalille ja sieltä no. Sitten välimaa pääsi sutimaan sisään. Se oli varmaan kanssa aika mukava saada pistetili jo auki. No totta kai se on, mutta eihän se pääasia, että pisteitä tulee vaan, että joukkoja voittaisi. Että sitä lähdetään tänään hakemaan. Tänään vastassa Saipa, sillä on pitkä voitottomien vierasotteluiden putki takana. Mitkä ovat tänään niitä Ilveksen aseita, millä Saipa kaadetaan? Kova luistelu ja taistelu ja heitään kiekkoa maalle ja perään. Eikä me voita tänään. Edellisessä kotiottelussa ainakin alkupelissä asia vastaan oli hieman vaikeuksia saada tuota oman maalin edustaa siivottua. Onko se tänään sellainen asia, jota kanssa korostetaan? No totta kai se on joka peli, että pitää olla kova maalissa kummassakin päässä ja varmasti tänäänkin korostetaan ennen vielä peliä sitä. Että.